Tervetuloa kanavalle. Tänään on sitten kultaottelu ihan kohta. Suomi kohtaa Kanadan. ihan vastikään päättyy ottelu USA Tsekki. Ja Tsekki näytti olevan aivan alta vastaaja. Kunne sitten ottivat ja rymyisivät 8-4 voittoja ja veivät pronssin USAan, USAan, edestä. Mutta nyt meillä on kohtalon paikka. Onko Suomi 33-vuotisessa historiassa niin toinen maa, joka, joka, vie kotikisoissaan kultamitalit. Ruotsi on tehnyt sen joskus 2010, kun se mahtoi olla. Ja ihan kohta päästään jännittämään. 20, kello 2020 20 alkaa ottelu. Ja tuota, tähän liittyen niin mielenkiintoinen asia. Suomi, Suomessa on suljettu kaikki Pää, suihkulähteet lauta-aidoin, ettei porukka hypi sinne, jos ja kun Suomi voittaa. Näin mä uskon. Kanala, kanadalaiset sanoo sitä, että jos Suomi voittaa, niin se on yhden miehen ansiota varsinaisesti. Joukkuekin on kurinalainen heidän mielestään, mutta kaiken kaikkiaan kaikki riippuu siitä, millainen iltapuhde on Jussi Olkinuorella meidän maalivahdillamme, joka on suoriutunut todella loistavasti näistä kisoista ja, ja tuota, on yksi parhaita maalivahteja näissä kisoissa tähän mennessä. Ja yksi otteluhan tässä on vain jäljellä. Että näin. Minä veikkaan, että Suomi voittaa 3-2. Se huono skenaario on, että Suomi häviää 3-2. Ja nyt siinä tapauksessa häviöhän se on, jos Suomi saa Hopeiset mitalit, ei sitä paljon arvosteta sen jälkeen, mutta Suomi on ollut sen verran vakuuttava, että minä uskon siihen 3-2 voittoon. Voi olla, että 4-2kin tulee sitten, jos Suomi johtaa 3-2 viimeisen kolmen minuutin aikana ja Kanada ottaa maalivahdin pois, eli empty net tilanne. Ja silloin mörkötä joku piskaa kiekon maaliin 4 2 mutta katsotaan mikä on sun veikkaus, mitä sä meinaat, että miten käy ottelussa tänään. Alle kommentteja ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Palataan näihin asioihin pian. Kiitos ja moi.